Mukavaa iltapäivää näin kahvin jälkeen teille kaikille. Olen siis psykologi Ninni Rehnberg ja mä toimin yksityisenä psykologina ja psykoterapeuttina. Aikaisemmin työskentelin muun muassa YTHS:ssä ja tämä hanke, mistä mä nyt kerron, niin se toteutettiin siellä YTHS:n piirissä. Ohjelmassa lukee Kuorolaulu kouraan hanke. Se tarkoittaa, että me käsitellään nyt hetken jännittämistä ja kuorolaulua. Tämä, mitä ensimmäisessä puheenvuorossa Outi kertoi, että ryhmämuotoiset palvelut, hoidot ovat nyt herättäneet paljon huomiota ja kiinnostusta ja niihin tarvitaan lisää koulutusta, niin tässä tulee nyt teille pieni esimerkki sellaisesta. Mun ensimmäinen väite on, että jännittäminen on normaalia. Se kuuluu elämään. Me kaikki jännitämme, kun tapaamme uuden ihmisen tai kun esiinnymme. Sydän rupeaa tykyttämään ja ääni ehkä lähtee ja päässä tuntuu vaan, että on sumua. Se on ihan normaalia. Se tarkoittaa sitä, että me virittäydytään meille tärkeään tilanteeseen. Me aktivoidutaan, me skarpataan. Mutta mun toinen väite on päinvastainen. Se on, että jännittäminen on ongelma, ja se on tietysti myöskin totta. Eli kun näitä sinänsä normaalia kehon ja mielen reaktioita koetaan ikävinä ja tulkitaan oireiksi, me ruvetaan ehkä välttämään niitä tilanteita, jotka herättävät näitä tuntemuksia. Välttämisestä tietysti seuraa uusia, ettei uusia onnistumisen ja oppimisen kokemuksia tule, itseluottamus ei pääse kasvamaan ja noidankehä on saattanut syntyä. Jännittämistä on tietysti eri asteista, enkä mene nyt jännittämisen taustoihin enkä mihinkään semmoiseen tässä tänään. Mutta kun reaktiot ovat tavallista voimakkaampia ja huom, niiden hallitsemiskeinot ovat vähäisiä, niin silloin voi olla kyse sosiaalisesta fobiasta, eli eräänlaisesta ahdistuneisuushäiriöstä. Tästä on toi esiintymisjännitys rajoitetumpi ilmiö, eli se on myös sosiaalisen fobian alaryhmä. Kuten te varmasti kaikki tiedätte, niin sosiaaliset pelot ovat hyvin yleinen syy, miksi opiskelija hakee tukea opiskeluterveydenhuollosta. Haluatteko viitata, jos olette törmänneet sosiaalisesti pelokkaisiin nuoriin? Joo, aivan. Mut miksi juuri nämä nuoret aikuiset ovat erityinen riskiryhmä? Miksi nämä ongelmat kärjistyvät juuri siinä ikävaiheessa tai kehitysvaiheessa? Ne elää murrosvaihetta, mikä on mun paikka maailmassa. Ne on muuttanut pois kotoa, pitäisi pärjätä omillaan. Haluaa luoda uusia ihmissuhteita ja toive on ehkä kumppanin löytämisestä. Ehkä on rakkaudessa tullut pettymyksiä. Eli kaikenlainen tuki ehkä pienenee, mutta kuitenkin haasteet kasvaa. Ja opiskelijahan seisoo päivittäin miltei niin kuin uusien sosiaalisten tilanteiden edessä. Pitäisi pärjätä ryhmätöissä, luennoilla, pitäisi uskaltaa viitata. Ja sitten vielä työmarkkinoillekin pitäisi päästä. Se on todella ongelmallista, jos nuori rupeaa välttämään näitä hänen kasvulleen ja kehitykselleen tärkeitä tilanteita. Näissä tilanteissahan hänen kehityksensä pitäisi juuri tapahtua. Mä näen kuitenkin paljon mahdollisuuksia vaikuttaa tähän riskiin, kun me kohdataan näitä nuoria eri ympäristöissä, siis sekä oppilaitoksissa että ihan sitten opiskeluterveydenhuollossa. Me tiedämme, että esimerkiksi erityisen haastavia aikoja ovat nämä opiskelujen alku ja oikeastaan aina uudestaan tuo lukukauden alku tai uuden kurssin alku, ja näihin voi panostaa. Niin monet ongelmat ei pääse niinku kasvamaan. Esimerkiksi yhteisöterveyden tasolla tuutoreita ja opettajia voisi kouluttaa paljon enemmän huomioimaan näitä sosiaalisesti pelokkaita nuoria.
opiskeluterveydenhuollossa on tärkeää, että on erilaisia tukimuotoja tarjoilla jännittäjille. Eli totta kai ihan keskustelutukea, sitten yksilöterapiaa, kaikenlaisia, tai siis erityiskurssia, ja tässä mä ajattelen sitä, mitä oppilaitoksissa, ainakin yliopistolla mä tiedän, että järjestetään näitä esiintymisjännityksen kursseja, mitkä on ihan kaikille suunnattuja. Mutta sitten kans näitä ohjattuja vertaistukiryhmiä, joista ainakin YTHS on ollut jo muutaman vuoden ajan, mä en tiedä kulkeeko ne enää sillä nimellä, mutta ennen ne oli jännittäminen osana elämää. Kurssit. Tällaisten kurssien järjestäminen vaatii aika paljon yhteistyötä. Yhteistyötä eri toimijoiden välillä ja eri organisaatioiden välillä. Terveydenhoitajien ja lääkärien täytyy tietää ryhmistä, jotta ne voisivat ohjata nuoria niihin. Ja useinhan se on psykologit yhdessä, ehkä sosiaalityöntekijän, psykiatrisen sairaanhoitajan, fysioterapeutin, ehkä terveydenhoitajan kanssa, kun vetää näitä ryhmiä. Voidaan miettiä, että voisiko sit vielä olla jotain muita yhteistyökumppaneita. Taiteen terveysvaikutuksiahan on tutkittu yhä enemmän ympäri maailmaa. Laulu ja erityisesti, anteeksi, toi on nyt vähän täynnä asiaa, mutta siinä viitataan tällaisiin aika tuoreisiin tutkimuksiin. Eli kuorolaulu on todettu olevan yhteydessä hyvinvointiin. Se tuottaa mielihyvää, tuottaa onnellisuuden tunteita, se nostaa mielialaa. Voisi puhua melkein oman äänen löytämisestä. Koska kuorolaulu myös vaatii keskittymistä, niin se kans tehokkaasti ehkäisee ongelmien murehtimisen ainakin hetkeksi. Laulaminen edellyttää myös syvää, hyvin hallittua hengitystä, ja sehän on sinänsä tuttu ahdistuksen hallintakeino. Kuoro tarjoaa myös sosiaalisen tuen ja mahdollistaa uusien ihmissuhteiden luomisen, ja tämä tietysti ehkäisee eristäytymistä ja yksinäisyyttä. Kuoro on yhteisö, mutta jokainen on mukana omalla äänellään. Kuitenkaan kukaan ei erotu joukosta. Tietysti mikä on tuttua harrastuksista muutenkin, että harrastus tuo elämään rutiinia, se aktivoi, se vie pois sieltä kotisohvalta. 2 vuotta sitten Sibelius Akatemia, eli taideyliopisto ja YTHS, päätti yhdessä kokeilla uutta työskentelymuotoa. Siitä tuli kuorolaulu kouraan kurssi. Se tarjottiin opiskelijoille, jotka halusivat kokeilla kuorossa laulamista ja kärsivät esiintymisjännityksestä tai sosiaalisesta jännittämisestä. Ja mitään aikaisempaa laulutaustaa ei vaadittu. Eli tähän nimenomaan ei ollut mitään semmoista niin kuin sisäänpääsykoetta. Jos mietitään, niin sehän on aikamoinen paradoksi, että nuori tai ihminen voisi hyötyä kuorolaulamisesta, mutta jos ei uskalla mennä edes siihen laulukokeeseen, niin siitähän ei tule mitään. Toteuttamassa tätä käytännössä meitä oli kuorojohtaja Eeva Siljamäki, Sibelius Akatemiasta ja sitten YTHS:stä fysioterapeutti Päivi Hamari ja minä. Ryhmän tavoitteiksi asetettiin, että halutaan antaa uusia työkaluja jännittämisen hallintaan näille nuorille. Meillä oli toiveena vaikuttaa heidän vuorovaikutustaitoihin, eli tätä just mitä tässä Outi sanoi, että halutaan semmoisiin niin kuin lisää koulutusta, niin semmoiset on varmaan tarpeen, että osataan vetää tämmöisiä ryhmiä. Me haluttiin lisätä heidän itsehyväksyntää ja itsearvostusta ja tarjota hyvän ryhmäkokemuksen. Tavoitteisiin kuuluu tietysti myös jännittämisen parempi hallinta ja lieventyminen
ja sekundaaristen oireiden, eli just tämä vetäytyminen tai välttely, niin sellaisten ennaltaehkäisy tai lieventyminen. Tästä toteutuksesta sen verran, että tämmöisen erikoisryhmän kokoaminen, niin sehän on erittäin tärkeä työ, eli että ryhmä on niin kuin sopiva. Otettiin huomioon ikä, sukupuolijako, oireiden voimakkuus, toimintakyky ja niin poispäin, mutta siitä ei nyt tässä sen enempää. Osa hakijoista oli jo YTHS:n hoidossa jonkun luona ja jotkut tulivat ihan niin kuin mainoksen kautta suoraan kadulta ikään kuin meidän haastatteluun. Kaikilla näillä, jotka tulivat haastatteluun, niitä oli, oliko niitä 24, 25, niin he olivat saanut just tällä SPINFIN-mittarilla, eli tällä jännitysoireseulamittarilla, niin normaalia korkeimmat pisteet. Eli heillä oli joko koholla oleva jännitys tai jännitys oli hyvin voimakasta tai jopa niin, että se haittaa merkittävästi arkipäivästä selviytymistä. Loppujen lopuksi niin meillä oli vain 15 opiskelijaa, jotka vei läpi tämän projektin, mutta ihan hyvin voisi olla isompi, kun on kuoro kyseessä, niin ihan hyvin voisi olla niin kuin 20-25 nuorta tämmöisessä ryhmässä. Kaiken kaikkiaan meillä oli 26 kurssikertaa ja yksi kuoroleiri toisen kuoron kanssa. Näistä metodeista voisi sanoa, että me rakennettiin yhdessä semmoinen vuorovaikutteinen kuoroyhteisö. Eli käytettiin ihan semmoista tuttua kuoroshabluunaa ja sitten improvisaatioteatterista tuttuja metodeja, eli tämmöisiä niin kuin leikkiä ja vuorovaikutusharjoituksia, missä harjoitellaan tilanteisiin reagoimista ja ennen kaikkea harjoitellaan mokaamista. Eli mokaaminenhan on todella tärkeä taito. Mokaaminen on oikeastaan lahja. Jos mä vaikka pudottaisin nämä paperit ja joutuisin puhumaan näin, niin se olisi varmaan teille paljon mielenkiintoisempaa, mutta mä nyt turvaudun näihin. Eli muistakaa se, jos ette muista muuta tästä, niin muistakaa, että mokaaminen on lahja. Tämän kurssiryhmän kanssa sit työstettiin jännittämiseen liittyviä teemoja keskustelujen ja pienten tietoiskujen kautta. Mä käytin pohjana YTHS:ssä toimivien niin kuin jännittämisryhmien mallia ja mun kokemuksia niiden vetämisestä. Ne perustuu semmoisten psykologien kuin Minna Martinin ja Anne Syvälahden ja Hanna Heiskan ryhmätyöskentelyn malliin. Ja sitten fysioterapeutti tietysti veti hengitys- ja rentoutumisharjoituksia ja myöskin kehon asentoharjoituksia ja kaikkea tällaista. Ja ihan jo näistä nämä opiskelijat sai niin kuin, työkaluja haastaviin tilanteisiin. Kahvitaukoja myöten me mietittiin kaikki tilanteet läpi, että miten niistä opittaisiin tätä vuorovaikutusta. Ryhmän kanssa sitten yhdessä asetettiin tavoitteeksi esiintyminen lopputyöksi. Tämä ei ole mitenkään välttämätöntä, mutta mä nyt näytän. Aha, se ei tykkää tuosta. Mä nyt näytän pienen pätkän tästä. Onks mä tiellä? Saunalaulun myötä lavalle kapuaa laulajia neljästä eri kuorosta. Eturiviin asettuu joukko ensikertalaisia, opiskelijaryhmä, joka on kokeillut yhteislaulua esiintymisjännityksen lieventämiseen. Että lähtee. No, mut voi unohtaa. Lievittymisestä. Aha, ei kun toi. Vahvimman vaikutuksen laululla on kuitenkin todettu olevan ihmisen yleiseen hyvin. Totukseen tällaisen jännityksen poistamiseen ja ryhmääntymiseen, niin sitten se laulukaan enää tunnu niin kauhealta sen jälkeen. Joo. No, nyt se hyppää mun kanssa vähän.
Eli minkälaista palautetta me sitten saatiin näitä ryhmäläisiltä? Vertaistuki on tietysti aina se tärkein tämmöisistä ryhmistä. Eli muitakin jännittää. Ihan tavallisia ihmisiähän siellä oli. Hyväksyntä ja tällaisia lausahduksia tuli. Joku sanoi, että se oli viikon kohokohta. Jännittämisoireet, niitä ei nyt varsinaisesti tutkittu, mutta sen verran silmäilin niitä, että jokaisen kohdalla ne olivat laskeneet ja ryhmätasolla myöskin olivat selvästi pienemmät. No mitä päätelmiä tästä nyt voi tehdä? Meidän mielestä niin kuoro- ja jännittämisryhmän yhdistelmä on erittäin toimiva konsepti. Siinä tulee kuorolaulun hyödyt, eli näitä, mitä aikaisemmin mainitsin, ja sitten myöskin jännittämisryhmän hyödyt. Eli esimerkiksi se, että voi puhua aroista asioista samanikäisten kanssa, ja suhtautuminen itseen ja ongelmaan muuttuu sallivammaksi. Mä ajattelen myöskin, että ehkä tämmöiseen yhdistelmäryhmään on alhaisempi kynnys, esiintymistä voi harjoitella ihan luontevasti, ja tämä on harrastus, jota voisit jatkaa. Soveltamisesta. Se vaatii paljon yhteistyötä eri tahojen välillä. Koulussa voisi miettiä, että voisiko musiikinopettajat olla kiinnostuneita tämmöisestä. Rahoitus on tietysti aina helposti se kulma tai se kompastuskivi. Johtoon ankkurointi on A ja O. Meillä oli YTHS:ssä se hyvä juttu, että meidän viestintäpäällikkö Sari Krappe, joka myös istuu täällä, hän on oikeastaan tämän koko jutun idean äiti, voisi melkein sanoa, yhdessä ystävättärensä kanssa. Ja myöskin mielenterveystyön johtava ylilääkäri Päivi Pynnen oli tästä, ja jotkut muutkin olivat tästä erittäin innoissaan. Se jatkuvuus on, kun järjestää tämmöisiä ryhmää, niin se jatkuvuus on tärkeä, koska miten terveydenhoitajalääkäri tietää, että milloin sitä ryhmää nyt on ja voiko sinne nyt lähettää nuoria, niin se jatkuvuus on, että tämmöistä palvelua on tarjolla koko ajan, niin se on tärkeää. Muita vinkkejä. Mä ajattelen, että useinhan se ihan tavallinen, jokapäiväinen työ, eli nuoren kohtaaminen, jota me kaikki pystymme tekemään, mutta joka ei juuri pääse Ylen uutisiin, niin se on kuitenkin sitä kaikkein arvokkainta. Mutta siinä työssä voi ottaa huomioon tämmöisiä asioita, eli se, että jakaa tätä jännittämistietoja opiskelijoille, ottaa tämän SpinFin-lomakkeen esimerkiksi käyttöön. Jos pystyy jakamaan tuuttoreille, opettajille tätä tietoa, niin se on hyvä asia. Ja sitten just tämä, että ohjaa nuorta ryhmää, ottaa selvää, että onko tämmöisiä ryhmiä meneillään. Jos semmoiseen pystyy vaikuttamaan, niin ryhmäohjaajien koulutus ja työnohjaus on todella tärkeää. Esimerkiksi jännittäjien ryhmä, se ei ole ihan tavallinen ryhmä. Jo ryhmäytymiseen menee 5-6 kertaa ennen kuin rupeaa vähän olemaan tauoillakin jotain yhteistä keskustelua. Jos on semmoisessa asemassa, että pystyy myötävaikuttamaan siihen, että ryhmiä olisi jatkuvasti tarjolla, niin se on erittäin arvokasta. Sitten mä sanoisin ihan opiskelijajärjestöille, jos olette sellaisiin yhteydessä, että lisää tavallisia kuoroja opiskelijoille ilman alkoholia ja ilman sisäänpääsykokeita, niin se voisi olla ihan semmoinen todella ruohonjuuritason vinkki. Minä kiitän ajastanne tuossa. Kiitos, Minni. Tilaa on kysymyksille, kommenteille. Jos ette kysy, niin tehdään joku harjoitus. Laulu. Laulu, aivan, joululaulu. Mikä tulee mieleen? Mikä tulee ensimmäisenä mieleen? No, kostu tullut kesä. Laulakaa sen mulle. Mä en osaa sitä, kun mä ruotsin. Kostu tullut kesä, nyt on
hevisille ja laitetaan kosteessa myös pikkulinnoille. Ja laitetaan kosteessa myös pikkulinnoille. Hienoa. Selvää kuoroaineesta. Selvää kuoro, joo. Sitten mä olisin seuraavaksi kysynyt, että miltä se tuntui kropassa, ja jos lauletaan se uudestaan, tehdään ensin rentoutumisharjoitus ja sitten lauletaan se uudestaan, niin miltä se silloin tuntui, niin poispäin. Mutta onko kysyttävää? Ole hyvä. Ihan semmoinen. Joo. Sitä vaan, että jatkuuko se toiminta nyt millään lailla sitten, sanot 26 kertaa. Oliko se siinä? Joo, se oli siinä. Ja totta, tämä Eeva Siljamäki, meidän kuorojohtaja, hän neuvoi sit näille, jotka halusi jatkaa niin kuin kuoroissa, niin hän antoi niille vinkkejä kuoroista. Ja mä kävin kanssa niin kuin loppukeskustelut, että miten heidän hoitonsa jatkuu ja niin poispäin. Mutta se projekti oli siinä. Ja totta kai nyt me Saren kanssa just puhuttiin, että varmaan tarvetta tämmöiselle on, mutta tämä vaatii sen verran paljon just tätä yhteistyötä, että sen takia tämä on nyt on vähän niin kuin nukkuu, mutta toivotaan, että tälle tulisi vielä jatkoa. Jep. Hienoa. Kiitos, Ninni. Siirrymme. Pääsit.